Morjesta vaan kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me pelataan Martotsia vastaan 1v1. Me mentiin pyytää sitä meidän chatissa 1v1 Fortniteissa, niin sen takia tulee pitkästä aikaa Fortnite-video, koska tää on jotain ihan sairasta, että päästiin pelaamaan Martotsia vastaan 1v1. Jos sä satut pelaa vielä Fortnite, niin muistakaa pistämässä koodi ARSKAA, kahdella alla loppuu item shoppiin. Meitä arvostaa erittäin paljon ja tilaa kanava. Hello. Hello, hello, can you hear me? Please don't shit hello. On me too hard, okay? Okay, okay. Can you put map? My English very bad. It's good, bro, it's good. Wait, so you got 2k earnings? I don't understand. 2k earnings, you know? 2,600 earnings. Chatti! Se on Martotsi vastaan 1v1 chatti. Do you have a map? No. Do you have? Striker? Yeah, or do you wanna do pump? Whatever you wanna play. You can pick. Spas. AR or SMG? Okay, SMG. SMG? First five. How does this work? Yeah, sure. Okay, let's go. I don't know what ping pong means, bro. Okay, no. Siellä. Okay, chatti vaan huon. Mä en pelannut hetkeä, chatti. Okay, chatti. Mä oon ihan kurva pelaamaan. Mä oon ihan säkki, chatti. Oh my god, chatti. Mä jaksan ottaa mä mit klikkaan. Oh my god. Huh. Sä ootte koittaa tämän pikinä chatti, tää oli vähän loloa. Sä koittaa tämän pikinä, vähän solmus. Chatti, ei musta enää Fortnite lajaa tuu. Chatti, musta enää tuu Fortnite lajaa, chatti. Sebi, me pelaa Face Martsia vasta 1v1. Chatti, 2-1, meikälä. Stop bullying me. From what did he get his earnings? Was it a solo cash cow? Was it something else? Stop bullying me. Mitä tarkoittaa chatti, don't bullying me? Mitäs meinaa? Häh? Sanoiks sit älä pussaa mua? Mä en tein pussua. Mitä meinaa chattiin? Se on pullin niin, vai mitä meinaa? Chattiin iso. Oh my god! Okei, chatti, mulla on mulla on chatti kohta lämpenee koko ajan tässä pikkuhiljaa. Tuli kuukauteen pelaajia. Ovi edit, siis ois pitänyt vetää kun edit course oikeesti semmonen kunnollinen. Tää on liian hyvä mulle. Tää on nollan pingin pelaaja.
En mä jakso! En mä osaa pelaa tätä peliä nykypäivissä oikeesti. Oh my days. Oh! I'm sorry. No problem. No problem. Sä oot tää vaan noloa. Mä oon sä työnnä pelkästään avi-edittäjä nykyään. Siis mä oon niin säkki tässä pelissä nykypäivässä. Siis legit no cap. Mä missaan sotteja. Chatti, keskitorkki, joo joo, me ei voi häviä tätä chatti. Tää iso nimi. Mä hittasin mä ton chatti. Okei, chatti, mennään vaan. Siis sä oot oikeesti legit, niinku mä missaan näitä editte niin paljon, että se mitään järkeä. Mistä vetää? Okei, siis tää jäbä on niin hyvä. Sä ei mun vaan riitä Martosia vastaan. Tää on semmonen areenan tykittäjä. Okei, mä oon niin tykittömää paskaa, kyllä oikeesti niinku, en kyllä saa pelaa. Face Martos jätkä vastas. Mä jaksan missaa edittää. Oh my days. I switch my woods. The map is on the top. GG's. Se mä annan täällä, mä lupaan. Oikeeksi. Mä otin mä toi herrulle, siis mä oon 4-3 peli, se johtaa. Siis sä mulla, siis se mulla toi sormi, tiedät, se just toi niinku näppäilystä käsiin vielä. Okei, tää antaa mulle tiukkaa. Tää antaa mulle oikeesti honesti. Tätä mä hävisin tällä. Ei mut kun mä oon niin lovi. Se tarkoi vetää yhden shotin muhun, niin se on siihen.
Okei, chatti. Oliko se lähellä? En mä juoksa, chatti. Ai, chatti. Why are you goblin? I'm not goblin. Oh my god, GG. GG, good game. Was that it? Oh, it was. I forgot. Jeez, bro. I'm just chat. I'm gonna get off now, okay? Wait. My chat is fun. Google Translate. So you're not a goblin? I'm not goblin. Goblin. You are not small? I'm very long. I'm very... Oh, GGs, you! Vittu, kiitos viies kympistä ollut. Okay. Yeah. Yes, I will give you a kiss. Bye. I will give you a kiss. I'm very long. I'm very kiss too. Bye. Alright, GG's.